Miksi sait tämän ohjelmaan? Mä olen nuoresta asti kiinnostunut rakentamista ja korjaamisesta. Ja sitten lukiossa kiinnostuin fysiikasta. Ja aloitinkin työt rakennusliikkeessä sitten lukioaikana. Ja kiinnostuin todella, että wow, mä voisin oikeasti vaikuttaa ja muuttaa tätä alaa tulevaisuudessa. Mä hain tämän ohjelman, koska lukiossa fysiikka oli tosi lähellä sydäntä. Ja matikka oli samoin tosi lähellä sydäntä. Ja se oli tosi luontavaa niin siirtyä teknisellä alalle. Ja näistä rakennustekniikka nyt oli semmoinen ehkä eniten itse kiinnostava. Mikä on mielenkiintoista alassasi? Kyllä mulle toi kasvupotentiaali ympäristö- ja kestävän kehityksen kannalta, mitä tällä alalla on, niin se on aika mielenkiintoista ja haluaisin nähdä, mitä sille voi tehdä. Mun mielestä mielenkiintoista mun alalla on se, että pääsee hyödyntämään eri tieteenaloja ja sit sitä kautta niin kun toteuttaa suunnittelussa ja näin. Entäs Valtteri? Mun mielestä rakennetun ympäristön ala on monella tavalla mielenkiintoinen, koska se koskettaa meitä kaikkia. Ja mun mielestä merkityksellistä on, että pääsee suunnittelemaan kohteita ja kehittämään ratkaisuja ongelmiin, jotka oikeasti vaikuttaa meidän yhteiskuntaan. Mites Emilia, mihin sopimus painottuu tällä hetkellä? Mä oon valinnut mun kurssit niin, että ne painottuu enemmän rakennusten käyttöön ja ylläpitoon. Ja sitten sivuaineeksi mä olin valinnut tämmöisen yritysjuridiikan alla kauppiksen puolelta, että mä voisin yhdistää bisnestä ja tekniikkaa jollain tavalla. Asan, missä olet työskennellyt opintojen aikana? Mä oon työskennellyt aika laajalti monessa eri työtehtävässä, mutta viimeisen vuoden on nyt toiminut projektiinsinöörinä ja tavoitteena olisi nyt siirtyä siitä vähän sellaiseen vastuullisuuspuoleen enemmänkin. Mites Emilia? No mua kiinnostaa tällä hetkellä se, että miten niin kuin rakennuksissa saa, tai rakennusten sisätiloissa saa mahdollisimman viihtyisiä sisäilmanlaadun näkökulmasta tai sitten valaistuksen näkökulmasta, niin se kiinnostaa mua tällä hetkellä tosi paljon. Entä Henri, missä olet ollut töissä? Mä olen työskennellyt oppilaitoksen aikana teknisenä avustajana rakennusakustiikan puolella, sitten sen jälkeen projektiinsinöörin harjoittelijana ja nyt sitten vielä 1,5 vuotta hankekehitysinsinöörin harjoittelijana. Mitä se Emilia, mikä on ollut parasta opinnoissa? Mun mielestä parasta opinnoissa on ollut se, että on korkealaatuinen opetustaso, monipuoliset kurssivalikoimat ja sitten se, miten helposti lähestytty ja proffat oikeasti on. Joo, ylivoimaisesti parasta opinnoissa on ollut just tämä yhteisö ja tämä, että täällä on aina joku kaveri, joka on valmis auttaa sua, jos on joku vaikea tehtävä tai vaikea laskuja. Mikä on ollut kiinnostavin kurssisi tähän mennessä? Mä kävin viime syksyllä sellaisen kurssin kuin Design Process Management. Se oli tosi mielenkiintoinen, me päästiin toteuttamaan sellainen kerrostaloprojektin suunnitteluvaihe kokonaan. Ehkä tähän mennessä se on ollut paras kurssi jopa. Mikä olisi kiinnostavin kurssi? Hitsi kun niitä on niin paljon ja sitten pitäisi vielä yksi. Se olisi ehdottomasti tämä Indoor Environment Technology. Että tämmöinen kurssi, englanninkielinen maisteritason kurssi. Sitten kurssilla käsitellään tosi paljon sellaisia tekijöitä, mitkä vaikuttaa just sisätilan viihtyvyyteen. Esimerkiksi sisäilman laatu, akustiikka, valaistus ja ilmanvaihto. Ne on just sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa mua tällä hetkellä. Niin ehdottomasti se kurssi olisi kiinnostavin. Entä Valtteri, mikä on kiinnostavin kurssi? Yksi mieleenpainuvimmista kursseista on ollut ehdottomasti rakenteiden stabiilius, jossa professori demonstroi fyysisillä kokeilla, kuinka rakenteet voi eri tavalla menettää niiden stabiiliuden. Ja rakennesuunnittelijan tuleekin työssään sitten osata tietää nämä ja mitoittaa rakenteet sitten oikein ja turvallisesti. Millaiselle lukiolaiselle suosittelisit haukoa? No mä suosittelisin rakennustekniikkaa sellaiselle lukiolaiselle, joka olisi innokas ja rohkea ottamaan haasteita vastaan ja kiinnostunut luomaan turvallisia ja terveellisiä elinympäristöjä. Entä Valtteri? Mä suosittelisin rakennustekniikkaa lukiolaiselle, joka on kiinnostunut ongelmanratkaisusta ja haluaa olla mukana tulevaisuudessa vaikuttamassa kestävän yhteiskunnan rakentamisessa ja ylläpitämisessä. Kun mietitään rakennusalaa, niin rakentaminen ei ikinä lopu. Ja se tarkoittaa, että jatkossa tarvitaan tulevaisuuden osaaja. Ja suosittelin sitä sellaiselle lukiolaiselle, joka on kiinnostunut rakennetusta ympäristöstä ja on valmis kehittämään itseään sekä valitsemansa alaa. Hieno vastaus.